Hola, meikäläisen nimi on Jontoloks ja tervetuloa uuden videopariin. Tämä video aiheena on hiihtoloma viikko, T9. Joo. Eiku siis 10, anteeksi. Unohin. Tänä on siis 10. päivä. Tätä hiihtoloma vielä jäljellä. Sunnuntaina loppuu. Ja joo. Näin poispäin. Joo, tää hiihtoloma on ollut kyllä maailman huonoin. Joo. Maailman huonoin. Etten sanois. Mutta joo, no, ei voi mitään. Joo. Ai, hassu, että synttärit lähestyy koko ajan. Maaliskuusta on mun synttärit. Mut se on vaan loppukuusta. Näin on.
Mut joo, se on sitten moro. Tila, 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 kanava, tila, please, kanava. Jos ei tila kanava, niin tulee joka päivä videoita, jos ei tila.